No niin, morjesta ja tervetuloa uudelle videolle. Ja tässä videossa kahtottaikaa talli tyhjäksi ja sitten voitaisiin vähän karttinkia laitella ja maalailla. Ja ei muuta kuin otetaan takkimatkaa ja lähdetään kahtomaan. No niin, ja lähdetään kahtomaan, että mitä täältä tallista löytyy. Eka, että saadaan talli tyhjäksi. Siinä tosiaan Mersuko meille. Sitten siellä on viime videossa haettu Kaania ja LT tietenkin. Joo, tuosta lukko auki ja mennään kahtomaan. Täällä on semmonen isän niin sanottu herkku 123, että otetaanpa se pihalle. Joo, sitten voitais katsoa, että miten 123 lähtee käyntiin, että saa ajaa täältä pihamaalle. Tää oli laakin peli. Joo, kokeillaan, että saataisiko me Mersu pihalle, niin saadaan talliin tilaa. Hyvin lähti vaan tämmönen vanha Mercedes käyntiin. Otetaan karttinkin täältä esille. Ja mulla tuli jo muutama vuosi sitten hankittua tämä karttinkiauto. Jonkun kerran sillä tuli käytyä ihan rajalla ajamassakin. Ja sitten se on vähän jäänyt, kun on tullut kesällä muutakin touhuttua aina. Tuli jäätyä tämä homma. Tämä homma siksi. Nyt tosiaan yritän vähän parempaa laatua satsata, että editoija hoitaa videoeditoinnin, niin ei pitäisi tulla enää semmoista saipaa. Mitä noissa semmoisia virhemokia, mitä edellisessä videossa on ollut esimerkiksi, että pystyppää ei ollut esimerkiksi tuo kuvaaja. Mä oon tosiaan ollut tämä talli vähän varastunut, kun mä oon LT:n purkanut tänne ja kaikkia ei oo mitenkään siveellisessä kunnossa sillä hiennähe ja monenlaista. Voitais kahtua tuosta, mulla on tuolla Jaguarissa, kun se on mulla ollut työautona, niin työkalut, niin kahtua sieltä ja ruveta purkamaan. Mulla on tosiaan tää myykärkkäinen ja kaikki, niin kaikki tommoset perus monitavaraliikkeet tai tommoset sekatavaraliikkeet myy tätä robota. Tämä on aivan, olisinko tämä Makitaan verrattavissa. Isällä on taas sitten työautossa Makitaa ja velipojalla on Milwaukea. Voitais ottaa tuosta nuo katteet irti ja kahtua sitten, että miten jatketaan. Tämä karttikin vähän semmonen laji, että se vaatii, että siinä on kavereitakin periaatteessa lajissa mukaan. Tää ei yksin tule lähettyä niinkään raalle. Nämä taittaa tehdä olla sitten läpi pultilla, niin loppuu se hauska.
Joo. Tällä puolella näköjään aukko täällä. Joo, siellä on mutteri toisella puolella. Tää on tosiaan tuommoisella 125 temmillä. Sillä pitää tulla potkua 40 heppaa. Sillä ei ihan jalkoihin jää joka karttinkin kissoissa. Tai noissa, jos ottaa kilpailua kavereiden kanssa tai jonkun, tahtoo olla aika tuo Pirtti ja Kampen, niin melkein voisi antaa pistet sinne, joka nämä on suunnitellut. Voisin nyt lyönyt vaikka porarouvilla kiinni. Ei. Aamunen homma, kun pitää mennä laittamaan tuonne läpi pulti. No niin. Voitto on lähentymässä. Ensimmäinen irti. Joo, tosiaan se edellisvideo, niin se tuli vähän hätiköjen tehtyä. Niin se tietenkin olisi voinut suunnitella. Nyt mä vähän suunnittelin, mutta toivottavasti että katsojat tykkää tämmöstä tallitouhulusta tai räpeiltämisestä. Tää voi kutsuakaan. Otakko se? Tässä on niinkö osaaminen on toissijaista ja yrittäminen ensisijaista tässä hommassa. Se on pääasia, että yrittää, ei voi mitään. Mitään ei kannata tehdä, jos ei niinkö yritä. Joo, se on vielä alapuolelta kiinni. Joo. Tää on välillä toista puolen nuo sivupultit pois. No ihan oma touhusakki. Tämä homma. Tää on tämmöset suojakumit, ettei me kuraa tuonne sisälle ne pois. Ei muuten kannattaa pultataan pois. Tämä on nestejäähymoottori. En tiedä, mitenkä järkevää tämmössä silti on nestejäähy. Kyllä luulis, että ei. Näissä on kuitenkin vauhtia ja periaatteessa pitäisi olla mahdollista ilmajäähyllä niin aika hyvin jäähtää. En tiedä, onko tuo niin nävöön vuoksi. Mikä on käytännön idea siitä. Joo, nyt alkaisi olla nuo sivupultit auki ja siinä olisi vielä alapuolella yhdet kappale. Pitäisikö ottaa tuosta renkaita muutama ja niillä pukata vähän ilmaa. Ei tarvitse sitten koko ajan pitää ilmassa, että sen verran se olisi ilmasta. Ja sitten tuosta saa ruuattua irti. Mä tosiaan tilasin teipit tähän karttinkin autoon, niin
siinä tuli mieleen, että pitäisi tuo pohjaväri kyllä muuttaa ja entiset teipit nyt tietenkin eka repiä pois. Ja mä ajattelin, että pitää jotakin sisältöäkin saada, niin jospa tämä olisi hyvä sisältö. Se olisi irti ensimmäinen ja tää on toilta puolen irti kansia. Nyt jotta nähdään tätä räpeltämistä, niin voitaisiin hypätä siihen seuraavaksi teippiin repimiseen. No niin. Nyt oltaisiin saatu katteet irti ja eipä siinä. Tarrat ei ole vielä tullut, että sitten kun ne tulee, niin sitten tietenkin maalatut katteet voitaisiin laittaa kiinni, mutta luultavasti tässä videossa ei saa vielä katteita kiinni, niin voitaisiin nostaa tämä karttinkin takaisin tuohon ja nämä rattat pois. Takaisin seinälle niin sanotusti. Isä kuitenkin haluaa vielä tuossa Helmistä 23 takaisin talliin, kun se on siellä vähän niin kuin talvisäilössä ja sitten tietenkin aina sääsuojassa. Joo, se olisi siinä. Ja Teemu, otetaan näistä. Näköjään lähtee kohtuilla teipitkin. Ainakin näyttävä alku. Tää on sitä lopputulosta. Makeasti palaan oikein teippikin. Voisi ottaa tuosta tällaisen kuuma ilmapuhaltimen, niin saisi vähän näppärämmin. Se sillä saattaisi vaikka auttaa. Pikkusen aittaa tässäkin rastissa niin sanotusti. Mä oon ihan hyviä nämä robotot, kun näissä passaa nämä Makita-akut. Siinäkin ne mielessä. Itse on mitä on nyt muutaman kuukauden näitä robotoita käyttänyt, niin tykännyt kyllä aivan hyvin. Makita on verrattavissa täysin, että ei ole näyttänyt mitään heikkouden merkkiä. Tässä on tuo melkein vaan pakettiauto hommattua niin työautoksi, niin rakentelen kunnon työkalusysteemi, niin mulla tuolla Jaguarissa ihan levällään työkalut. On tommoinen henkilöauto, niin tässä on pakettiauton verran työkaluja, niin tahtoo olla vähän semmoista, nyt jokaiselle ei järkevää paikkaa löydy.
Joo, se voisi tässä tupessa oli vähän sekin idea, että saisi aikaiseksi näitä projekteja, niin aloittaa nyt tästä karttinkiautoa edistämistä. Sitten tilasin hitsauskone, missä on plasma ja tikki ja mikki ja systeemi, niin sen pitäisi tulla ensi viikon aikana, jos ei jopa jo tällä viikolla. Nyt on tosiaan perjantai, niin saattaa tulla vaikka tänäänkin, niin sitten siitäkin saattaa jo seuraavassa videossa, jos vaan saa aikaiseksi suunniteltua, niin tulla tuota LT-projektia edistämistä. Ja se olisi kyllä hyvä, kun sitä saisi edistettyä, kun se pitäisi kuitenkin kohtuuajalla saa valaamiksi, niin pääsisi ruisaille. Osa näistä tarroista lähtee ihan, mutta kun nyt pesee pois ja osaa junttaille ihan kunnon. Melko peijaiset vaan tuli tästäkin. Vaan täällä on peijaisia, niin on sisältöäkin. Saa nähdä, miten muutenkin maali tarttuu. Mä vaan ei jaksanut ruveta ruiskuhommia värkkeilleen ihan ihan vaan spraymaalia. Se pitäisi olla ihan muovin tarttuva maali kumminkin. Sehän kohta nähdään. Päästään tonne maalausosastolle. Mulla on tuolla yksi uudemman koppainen kevyt kuorma-auto LT, niin sillä mä oon ruukannut aina, jos tahtoo olla tallista ihan maalipölyssä, jos rupia täällä maalalle, niin sillä on aivan hyvä ollut maalata. Joo. Nyt tuli hitsauskonekin, niin voitais kohta lähteä katsoa, että unboxausvideota tässä samalla. Saahan tästä muovista teipit revittyä. Mä käynkin passen tuon paketin tänne ja se minkälainen hitsi. Vevorilta tosiaan tilasi se. Ei ole kaupallinen yhteistyö. Ei ole kaupallinen yhteistyö se. Joo, heti kun tuli puhetta hitsistä, niin eikä se kotiin. Mä käynkin paaseen tosiaan. Tämmönen paketti tuli ja täällä pitäisi olla semmonen hitsi, missä on käytännössä kaikki. Monestihan ne tahtoo olla, että niissä ei, se on periaatteessa niinkö traktorikaivuri, että se ei ole traktorina eikä kaivurina kumpanakkaan oikein hyvä, että kumpaankin soveltuu jollakin lailla. Tässä on vähän sama, että tuskin on, tai odotukset ei ole mikään isot niinkö plasmalta ja kaikilta niinkö, että kyllä tällä varmaan värkkäilee. Mulla tahtoo olla vaan niin tommosia värkkäilyhommia. Noin. Ei oo sillä väliä, ei tarvi olla mikään kunnon systeemi. Tämmönen hitsi ois. Katsotaanpa. Niinkö joulu ois, kun saa paketteja aukasta. Katsotaan mitä ne laittoi vielä tänne. Hyvin ovat paketoineet sillä. Siitä pisteet kyllä.
Tämä mahtaa olla tikki tuo johto ja sitten tuo, mikä tuo putki on. Mitä johto tässä on ja sitten on ilmaletkua. Niin. Kyllä saa vielä takaisin pakettiin. Nyt ei tikille ei ole vielä tarvetta. Sekä ruvetaan LT:tä turpottaa, että tehdäänkö imusarjaa. Tässä on tietenkin mikiin tämä kapula ja johto ja sitten on maakaapelia ja sitten ilma kautta kaasukaapelia lisää. Ja olisiko tämä sitten joo, tämä on plasman puikko tai tämä systeemi. Tällä voi leikkailla lisää kaasukaapelia kautta ilmakaapelia ja sitten tuli puiko tämä kapula ja johto ja tämmönen rautaharja. Nämä on hyviä, nämä on aivan pahat ja mä niin annetaan kaupan päälle vaan tämmöstä. Ihan niin kuin niille jotain tekisikin. Ja niille ei tee mitään. Sitten tuli ilmaliitoksia. Täällä vielä V-erotiin tuolle paineilmalle. Tämä onkin ihan hyvä. Hyvä, että on tuossa koneessa. Monestihan se on kompurassakin tietenkin erikseen. Painemittari. Semmoset systeemit tuli sieltä. Seuraavaksi voitaisiin tosiaan mennä siihen kun mä oon teipit repinyt ja lähdetään vähän putsailu ja sitten lähdetään maalaamaan. Seuraavaksi siihen, niin ei tuu niin paljon tämmöistä hömppä-aikaa tässä. No niin, nyt olisi saatu kaikki teipit revittyä ja vaikka sulle punaista. Seuraavaksi pesastan nämä nopia. Sitten voitais maalata. Tuli tilattua tämmönen akkupainepesuri, mikä on imevä. Saa ämpärin tehdä veen ja sitten tuo sinne. Ja hetken odotteli äkemmin. Nämä on aika nätti työkalujen pesemiseen. Se ei ole tarkoitus mitään huippupintaa, tai tarkoitus on saada hyvää pinta, mutta sitten ei haittaa, vaikka ei huippupintaa tuukkaan, niin siinä tulee vielä teipit sitten päälle loppuun. Joo, mutta lähdetään seuraavaksi tuonne sitten tuo vihreälle LT:lle maalaamaan siellä koppi. No niin, seuraavana voitaisiin ottaa Mersu takaisin talliin ja sitten voitaisiin katsoa maalaushommia. Joo, siitä maali mukaan ja lähdetään kahtomaan. Mä kerkisin jo nuo palikat viedä tuonne valmiiksi, niin lähdetään kahtoon, jos saatais vähän väriä muutettua. Mä asettelen tämän kameran. Mies maali vaan tarttumaan. Tässä olisi hyvä käyttää tietenkin suojaa välinettä, mutta jonkunlaista suojamaskia, mutta
omaa kysymystä. Ei tule hankittua. Tosiaan tähän tulee uudet teipit tulleet. Ei ole väliä, kunhan aivan paista läpi tuo punainen, niin ei ole sillä pinnalla sillä lailla merkitystä. Tämä on tämmöstä pienen kossi Freimaalin pelleilyn näköistä varmaan. Joo, tästä LT:stä oli tarkoitus matkailuautoa rakentaa, mutta en tiedä minkä vuoden projekti se on. Se voi olla, että se ei ihan lähivuosina ole kuitenkaan. Muuten ihan pelittävä joo, mutta näin joku tai käynnistyksen esto päällä. Siihen ei kuuntilasi uue ja ei sillä vaikka nollas vikakoulit ja kaiken yrittänyt, niin ei lähtenyt. Se jotakin läppävikkaa antaa. En tiedä. No itse niin tiedän näitä uudemmista, minkälaista voisi olla. Joo, tässä ei ole tarkoitus, mutta kun saa kunnon peite vaan, ei ole niin muuta merkitystä. Nähdään pientä ensimakua tuosta maalaushommasta ja kiitoksia kun katsoit videon ja toivottavasti nähdään vielä seuraavassakin videossa. Ja tuosta tulee tuosta karttingin hommasta niin jatko-osa. Siinä olisi tarkoitus sitten teippiä laitella ja kahtua se niin paketti. Ja nythän tietenkin karttingikelit on ohi, niin se on niin ensi kesäksi sitten tarkoitus kuitenkin tuo saa siistinä raalletta. Ei nyt siistinäkään, mutta niin uudessa värissä. Ja kerro ihmeessä, että miten meni, että onnistuiko video ja kiinnostiko sisältö ensinnäkin. Ja sitten tietenkin voitaisiin seuraava video miettiä, että tehdäänkö kelekasta tai no, uutta kalustuakin olisi. Tässä suunnitella, että hakisiko uutta kalustua vai minkälaista. Sitten tietenkin voidaan harjakoneestakin tehdä lisää videoita tai miten vaan. Sitten tietenkin jossakin kohtaa, en tiedä onko ensi video vai mikä, mutta olisi tarkoitus LTtä ruveta hitsailemaan, kun tuli tuo hitsi nyt, niin sitä testaille. Eipä siinä. Palataan seuraavassa videossa.